Tunti keikkaa. Ja sairaan jännittävää. Nauttikaa. Just näin, samoin. Ja eläpyttää. Kyllä. No niin, hyvä. Hauskaa keikkaa. Perhosi ennen tonne menoa. Mua itseasiassa alkaa oksettaa, jos mua jännittää. Nyt mä tänään mä oksettaa, se on yleensä hyvä merkki. En mä tiedä. Mä oon nyt ihan vetellä makaroni ton jälkeen, mut siis... Tää kesä on ollut kyllä ihan tajuton. Mun on semmonen olo, että... Kaikki on alkanut alusta sille hyvällä tavalla. Sivu on kääntynyt ja... Nyt kaikki on jotenkin... Ihmiset on lähempänä kuin ikinä ennen. Ja se on musta siistiä. Moi Perhosi! Ja liikuttavaa, kun ihmiset antaa noin paljon itsestään. Ja sit tulee, se ei ole pelkästään, että ne antaa meille, vaan ne antaa toisille. Ja sit tulee vaan niin paljon yhteistä hyvää, niin paljon energiaa. Tuo on niinku priceless, ihan siis jäätävää, siistiä. Mulla tuli itku keikalla. Mulla meni jotenkin super paljon tunteisiin toi väärään suuntaan. Mä en tiedä, mitä siinä tapahtui. Mä tuntui niin. Mä mietin, ei siitä ole 10 vuotta, kun me oltiin täällä, mutta jotain semmoista siitä alkaa olla, kun me oltiin ekan kerran täällä. Sitten me ollaan edelleenkin täällä. Ja sitten tavallaan kaikki on muuttunut, mutta silti jotenkin ei. Ei oo montaa keikkaa. Onneksi syksyllä jatkuu. Rundia. Hartsuu! Hartwali! Mä luulen, että mä saadaan Hartsulle tollaset bileet. Mä toivon. Tai siis nyt kun mä oon kattonut, millä fiiliksellä jengi on nykyään liikenteessä, niin siitähän tulee ihan tajutonta. Ois voinut tehdä pari iltaa ihan hyvin.